toisten. Lyömättömät eppuhitit samalla levyllä. Jopiset, riimisi, rupiset tai katkon sinulta nyörit. Tämän veden miettien tuhansien murheellisten laulujen vaan. Joka päivä ja joka ikinen sinua ajattelen. Erikoistarjous. Juhlamokka. 17.95. Tietysti Paulikin. Niin edespäin. Klaus, 8 pistettä. Joo, mielenkiintoinen, sanotaan näin lyhyesti, mielenkiintoinen levy, ja tätä valitettavasti täytyy pätkiä, että tämmöinen näin yksinkertaisella tempulla tekeminen ja vielä, että se tuntuu, niin se on hyvin tehokasta, semmoinen joikumainen. Niin, siinä oli semmoista. Käytettiin hyvä. Oikeastaan vaan 2 bassonäätä, oikein hyvä, hyvin mielenkiintoinen. Kiva, ja Kikka tykkäs kai. No sellaista remumaistahan se oli, ja kun mä tykkään remusta, niin väkisin meni tähänkin 8. Ja jos se oli vaikka omakustainen äänite, niin kyllä sitä muutkin ostaa, kun hyvän tahtoiset sukulaiset ja tuttavat varmaan. Oh. Kuulisin. Kuuntelisin hyvä. Loppuunkin. Mitäs tämä Hevipirkko? No Hevipirkko. No mun mielestä se oli mainio kerta kaikkiaan. Se oli kiva semmoinen dynaaminen ote. Ja ne venytykset oli niinku sellaisessa loitsussa tai manauksessa tai se joijussa niinku se loppuhäntä siellä. Verevä ja voimakas. Se oli sitä just. Tiuha ja tiivis ote. Juha. Niin, joku nunnuka iskelmäisesti sitten. Jos sinne kerran oli sitä joukkoa, mutta musta tuntuu, että se oli jollakin kloritilla valkassu äänihuulensa, että erittäin semmoinen hyvä, pirtee. Hyvä ääni. Semmoinen aivan hyvä. Joo. Kitaraparttio on Kuopion Kaapunnin poikia. Mikä kitaraparttio? Tän yhtyeen nimi ja katto pään päällä. Kitaraparttiossa soittaa tätä bassoa erinomainen maalivahti Sulo. Terveisiä vaan, pelaa Kemppes SC:n rockeribändissä. Se on hieno mies. Siis katto pään päällä, se oli. Katto pään päällä, ja se saa 33 pistettä. Kuopiossa on hyvin paljon ja virkeitä tämmösiä bändejä. Ne ei vaan taho sieltä Savosta osata oikein tänne suureen maailmaan. Mutta ei niitten tarvitsekaan. Ja seuraava kappale. Hyvä poja. Oikeastaan vaikea valita, kumpi voitti, heitetään rahalla. Noin, no kitarapartio Kuopiosta. Selvä. Kiitoksia teille oikein paljon ja näkemiin ja tavataan taas. Useimpien keksien tuoreuden voi tarkistaa vain maistamalla. Fazer-keksin tuoreuden näet jo paketin päältä. Kaikissa